Ja kiitos Tiina. Oho, ja niin kuin näkyy, niin täällä kuumissa tunnelmissa siirryttiin suoraan, eli uimapukukierrokselle. Miltä näyttää, hyvät naiset ja herrat? Kuka on se suosikki? Tarjontaa löytyy, se on hyvä! Ihanat seksua mä olis kaikkialla finaalissa vai mitä? Kyllä, mutta tänään tosiaan vain 2 lähtee finaaliin. Otetaan seuraava kappale soimaan, se on Iki-Ihana Pörröpään. Anita Hirvosen tähän kilpailuun tekemä tunnusbiisi nimeltä Räksänainen. Ja mennään haastattelukierrokselle. Tässä tyttö numero 1, Marina, tervetuloa. Marina, sä oot naimisissa ja kotona on 2 lasta. Sä oot alun perin Eestissä kotoisin, minkä takia tulit Suomeen? No ihan elämänsä rakkaus löytyy Suomesta. Rakkaus löytyy. Hyvä mies. Kyllä. Mitä sä oikein teet työksessä? Olen lastentarhaopettaja. Minkä takia haluat Miss XL:ksi? No, oon iloinen ja positiivinen nainen. Hyvä. Sanotko vaikka Eestiksi, kun se Eesti on niin hauska tulossa meidän suomalaisten mielestä. Tuolla on meidän äänimies Urmas. Sanoo, että Urmaksella on seksikäs kalju. Sulla on vaikka seksikäs sijaa. Seksikäs sijaa? Joo, Urmas kuule. Numero 1, Marina, kiitos. Ja numero 2, Virpi Haikarainen, tervetuloa! No moi Virpi! Terve. Sä tulin tämän osakilpailun ehdottomasti vanhin osanottaja, tosi kaunis sellainen. Mikä sun sai lähtemään tähän kisaan? Sitä, että haluaa uutta kokemusta ja näin vanhakin voi olla luomessa. Se kaunis. Niin on! Annetaan apua, se on muuten totta! Kiva Virpi, sä oot avoliitossa, sulla on 2 lasta. Onko sun avomies täällä? Ei hän jää lasten kanssa kotiin. Hän jäi lasten kanssa, annetaan sillekin apua lasten kanssa kotiin. Hyvä. Näin, ei muuta kuin onnea vastaan, kiitos. Ja numero 3, Tuomisen Minna. Se Minna, sä oot kihloissa. Teillä on 2 kissaa kotona, minkä nimisiä? Lylle ja Rolle. Rylle ja Rolle. Minkä takia susta pitäisi olla Miss X? Koska mä oon X-kokoinen ihan nainen. Kyllä. Sä kerrot myöskin, että sä oot tommonen vähän hevityylinen ja repseä tyttö. Kyllä. Mikä sun vartalon paras paikka on? Rinna? Minkä takia? Ne on hirveen mukavat ja pehmeät. Niin ainakin kiilatun mielestä toivottavasti. Kyllä näin on joo. Sä vedät myöskin karaokea. Haluatko vetää täällä jonkun viisun tälle yleisölle? No en ainakaan just nyt tällä hetkellä. Mutta baaritiskille se tää kisan jälkeen, eikö niin? Totta kai. Hän on Tuomisen Minna numerolla 3. Ja numero 4, Jutta Hanhijärvi. Jutta, onks noin sun kavereita vai sukulaisia? Kavereita. Ihana, tää on hirveä kannustusryhmä tuolla, aivan loistavaa. Jutta, kerro mulle, miksi sä oot iloinen ja rempseä ja uskallat ottaa riskiä. Mikä susta tekee tällaisen iloisuuden? Mikä se on, mistä se oikein kumpuaa? Ei tässä on kuin yksi elämä, minkä takia mä rupesin murjottaa. No mitä sä nyt yhden elämän varsin, kun tarvitsee murjottaa, se on ihan totta. Kerro vielä, onko sä sinkku vai avoliitossa? Avoliitos. Onko sun mies täällä? Ei, se on lasten kanssa kotona. Se on lasten kanssa kotona, nää on hyviä tyttöjä, nää on ihan loistavaa. Mut Jutta, sä harrastat myös karaokea. Laulat sä meille jotain? Voidaan sitten myöhemmin laulaa. Tai huomenna. Huomenna aamulla. Tulkaa tänne samaan paikkaan kello 10 aamulla. Käykö näin? Kyllä. Näin on siis Jutta Hanhijärvi numerolla 4. Kiitos. Ja sitten numero 5, Inga. Siellä kato heiluu sydän kaikenlaisia plakatteja. Ketä sä on? Siellä on ystäviä ja sitten äitiäsi. Sukulaisia. Missä se Inga äiti oikein on? Kuka on se ylpeä
Ai, kaikista suurin plakaatti. Onneksi alkoi, teillä on kaunis XL-tytär täällä kilpailemassa. Onko mukavaa olla missikilpailussa? Todella ihanaa. Se on pienestä asti ollut haaveena ja nyt se toteutuu ja toivottavasti jotain muutakin sitten saisi. Sä oot kotiäiti, eli siellä kotona odottaa myös 2-vuotias tytär, eikö niin? Miten onko tytär jo ymmärtänyt, että äiti on misseilemässä? Ei varmaan ihan vielä, että se on niin pieni. Et isin kanssa kotona hyvin se pärjää. Niin, silläkin on isi kotona, joo, ymmärrän, tää on vähän naisten juttu. Kerro vielä kehua Retostelle kaikille, miksi sä olisit paras? Mulla on kurvit kohdallaan ja mä oon